kerran pieni paha noita känkäränkä nimeltä. Huvittelee syömällä rusinoita ja iskemällä kepillä. On niin pieni, että aikuiset ei pysty sitä näkemään, mutta lasten luoksen mielellä se tulee kyläilemään. Känkäränkä tulee iltaisin, ei lapset pysty nukkumaan, koska nukkumatti pelkää känkäränkää ihan tosissaan. Känkäränkä tulee ruokapöytään, se mustaa rusinoita, ja ruoan saa sen lasten suussa pahalta maistumaan. Kyllä sanoit,